No niin. Moikka taas kaikille. Ja silleen. Ja silleen. Mä voisin pitää teille, tai siis meille ja kaikille tässä nyt sellaisen pienen Jumalan palveluksen sitten Jumalan palveluksen sitten, kun mä tykkään puhua semmistä kyllä tosta Jumalasta. Jumala on vitun tärkeä asia mulle kyllä, et silleen, että vaikka meikäskin on satanistinen puoli varmaankin, niin jota mä koko ajan pyrin enemmän vähentämään pois, niin kyllä mä silti niin just tää, että mä oon kyllä Jumalan puolella, mutta kuten kaikki tietää, niin jokaisessa ihmisessä on näitä pimeitkin juttuja, niin mutta tämän takia just niin kuin me tässä elämässä sitten jotkut ihmiset, ei kaikki, mutta jotkut ihmiset niin pyrkivät kohti valoa ja sitten Jumalaa. Ja Jumalaa sitten, että mun mielestä on tosi tärkeää, että me otetaan niin kuin meidän elämässä, jollassa me ollaan spiritual seekereitä, niin ja jos me ollaan Jumalan kanssa sinut ja jos me ollaan Jumalan puolella ja tehdään Jumalan hommia, niin on tosi tärkeää sitten, että me otetaan aikaa tälle Jumalalle ja sitten me puhutaan siitä ja sitten me ylistetään sitä, koska Jumala on korkein juttu mitä on. Ja minkään muun asian ei ikin pitäisi mennä Jumalan edelle, ei työn eikä markkinatalouden eikä vaimojen eikä lasten eikä mikään ei saisi ikinä mennä Jumalan yläpuolelle, koska Jumala on korkein ja tälleen niin sen takia on tärkeää, että me otetaan nyt tälle tämä aika ja puhutaan vähän Jumalasta nyt sitten, sitten jotain. Jumalahan sijaitsee tuolla meidän sydämessä ja meidän sydän on yleensä kaikille aika samassa paikassa, mutta tämä on tämmöinen toinen sydän, mistä harva ihminen se tietää, että vaikka meidän fyysinen sydän on sitten vasemmalla puolella meidän keho niin kuin fyysisesti ja sitten meidän spirituaalinen sydän oikealla puolella meidän keho. Ja tälleen. Mä en tiedä, onko kaikille ihmisille tämä juttu edes näin, mutta niille ihmisille, jotka on niin spiritual seekereitä, niin niillä on kyllä kaksi sydäntä, ne tietää kyllä sen itsekin, että on joku jossain, joku jotain näe, aina on niin kuin läsnä kuitenkin, niin tätä meikä sitten meinaa, niin tämä meidän sydän on vähän niin kuin sellainen portti, että kun Jeesus sanoi, että minä olen ainoa teidän Jumalan luo, niin hän meinasi juuri tätä, että sydän on sitten ainoa tie Jumalan luo, että me ei päästä Jumalan luokse ajattelemalla, eikä me päästä Jumalan luokse polkupyörällä, eikä bussilla, eikä Teslalla, eikä rahalla, eikä millään, vaan meidän pitää mennä Jumalan luokse ihan omia avuja, ja tämä tapahtuu just näin, että okei, kun mä sanoin, että me päästä ajattelemaan eikä puhumaan alkaa Jumalan luokse, mutta kun me puhutaan Jumalasta, niin me saadaan vähän kohdistettua meidän sanat sitten, tai silleen meidän toi spiikki saadaan niinku ohta, niinku, että kun mä tässä puhun Jumalasta, niin mä en niinku, et kiinnitä huomiota se sana, vaan siihen, että mihin se sana osoittaa, eli sun sydämeen, niinku, että oppi kuuntelee sun sydämellä, että älä kuuntele sun mahalla, äläkä korvilla. Nämä on ne kaksi asiaa, joilla ihmiset yleensä kuuntelee, just, että niinku, ne kuuntelee niiden mahalla tai sitten korvilla, ja nämä on huonoja paikkoja. Monen paikka ei kuunnella toisiin, kuunnelkaa sun sydämen, jos kyllä tiedät mikä on se juttu.
tälleen. Niin, että tässä just voisi puhua siitä, että koska Jumala on meidän sydämessä silleen, ja Jumala on paljon fiksumpi ja näkee elämässä niin monta siirtoa eteenpäin kuin siinä, että periaatteessa, että jos sä luotat Jumalaan, niin sä tiedät, että sun elämä tulee menemään just niin kuin Jumala sen on säätänyt, koska et sä voi niinku tietoisesti ymmärtää välttämättä sitä, että mitkä ovat Jumalan tapoja tehdä asioita, koska Jumala hallitsee koko shakkilautaa. Sä oot vaan yksi nappula siellä, mutta sitten kun Jumala hallitsee sitä koko shakkilautaa, niin se voi aiheuttaa erilaisia tämmöisiä siirtämällä yhtä nappulaa jossain. Se voi aiheuttaa tapahtuman jossain, jossa toimit Jumalan tahdon mukaisesti, niin silloin Jumala pelaa sitä shakkia siellä sun puolella. Mutta sitten jos sä toimit saatanan tai paholaisen tahdon mukaisesti, niin sit sä voit kyllä olla varma siitä, että se Jumala vittu pelaa sen sakkipeli silleen, että sä vittu häviät siinä sun elämässä sitten. Tän takia kannattaa olla Jumalan puolella, koska Jumala tietää, miten shakissa voitetaan niin kuin silleen. Että kun meillä on tuo meidän... Tämän takia niin kuin, että kun me annetaan meidän elämä just Jumalalle jossain vaiheessa niin kuin, jossain sellaisessa tilanteessa, missä me ollaan vaan niin kuin, paskana sitten, että ei enää oikein mitään muuta mikä voisi ehkä toimia niin sitten kun me sanotaan, että me nöyrytään sieltä meidän kuupasta ja ollaan se, että Jumala, että ohjaa mua nyt, että mä annan mun elämä sun käsiin ja tee siitä hyvä. Ja Jumala tekee siitä hyvän. Tämä tapahtuu. Jokainen ihminen, joka on antanut elämänsä Jeesukselle ja tai Jumalalle, mitä se totta, ihan sama mikä traditio on kyseessä, mutta se, että jos sä oot antanut sun elämässä Jumalalle, niin kyllä se näkyy. Kyllä se vittu näkyy. Koska siinä tulee se, että sun elämä alkaa muuttua niin kuin yliluonnolliseksi. Tavallaan se, että se niin kuin, se, siinä rupeaa näkymään sellaisia supertietoisuuden ominaisuuksia. Siinä sun elämässä tavallaan, että se rupeaa näyttää siltä, että ihan niin kuin toi ihminen, joka on antanut elämässä Jumalan, niin ihan niin kuin se olisi tietänyt jo monta vuotta sitten, mihin se on menossa, vaikka se silloin näytti ihan siltä, että se olisi ollut ihan hukassa. Tämä onkin just se juttu, miksi meidän kannattaa antaa meidän elämä Jumalalle, on se, että kun Jumala tietää meidän elämän, mitä se tulee, mitä sen niin kuin tulee Jumalan tahdon mukaisesti mennä. Ja siinä on se, että kun sä elät Jumalan tahdon mukaisesti, niin se sun elämässä tulee olemaan ihan helvetin moista. Niin kuin, et Jumala on niin vitusti näytettävää sulle. Et jos sä vaan annat sen näyttää sulle asioita, niin se ei lopu ikin. Se on niin kuin silleen... Mä en tiedä kuka preacheri se sanoo, mutta muista semmoisen, että se taas on ihan Jeesuksen sanoi se, että kun Jumala on sulle näy, että Jumala haluaa, että viedä sut siihen seuraavaan kierrokseen. Että älä kiinny mihinkään kierrokseen, mihin Jumala viesut, koska jos sä kiinnyt johonkin kierrokseen, mihin Jumala viesut, niin sitä et pääse seuraavaan kierrokseen ja Jumala ei voi sitten näyttää sulle enää asioita. Mutta helvetti, että niin kuin elämässäsi, niin älä seuraa sitä sun järkeäsi, koska sun järki on niin kuin
kymmeniä kertoja niin kuin typerämpi kuin sun sydän. Sun sydän on se, joka tietää, mitä asioiden tulee mennä, että sä oot, että sä niin kuin, että sä koet, että sun elämä on sun elämä. Että sun järki ajaa sua semmoiseen elämään, missä pysyt hengissä varmasti ja turvallisen elämään ja kaikkea tämmöiseen ja sellaiseen. Mutta sun sydän on enemmän semmoinen asia, että sun sydän niin kuin ajaa sut siihen semmoiseen elämään, joka tuntuu sun elämältä. Että kenelläkään muulla ei voisi olla samanlaista elämää. Että se ei ole kopio kenenkään muun elämästä, koska kenelläkään muulla ei ole samanlaista sydäntä, mutta järki on järki ja järki. Järki sanoo, että tässä ei nyt mitään järkeä, mutta kun... Niin. Jokainen varmasti, joka on jotain luovaa juttua tehnyt, niin tajuu se, että kuinka paljon luoviskin hommissa on niin kuin kysymys alitajunnasta. Ja miten vähän luovissa jutuissa loppujen lopuksi on kysymys siitä, että sä tietoisesti ajattelet, että mun pitää nyt sitten värkätä tämä näin, että eihän se niin ole. Että kyllä siinä on kysymys siitä alitajunnasta, joka sitten on just se, että jos annat sen Jumalan työskennellä sun kautta ja ottaa ne ohjat sun elämästä, ottaa sun elämästä ne ohjat, niin pian sä huomaat olevasi täysin kontrollissa sun elämästä, että kukaan muu ei enää hallitse sitä. Tämäkin on paradoksaalinen juttu sille. Ja sille. Ja jos antaa oman elämänsä Jumalalle, niin hävii tämmönen niinku... käytännössä hävii semmonen niinku ajatus siitä, että sun elämä voisi mennä jotenkin muuten kuin se menee. Kun ei voi. On vaan yksi tie, miten se voi mennä. Niin kuin jos ollaan Jumalan tiellä, se ei voi olla mennä mitenkään muuten kuin silleen. Se on se ainoa oikea, miten se voi mennä. Ja sen takia se tuntuu niin oikealta kaikki, jos tekee asiat niin kuin sydämensä mukaan ja haistattaa paskat niille äänille, jotka puhuu siellä päässä. Kun ei ne tiedä mistään mitään, niin jos tekee asiat sydämensä mukaan, niin ei sillä niin kuin... Silloin kaikki tuntuu niin oikealta. Kaikki tilanteet, mitä tulee eteen ja silleen, tuntuu semmoset niinku, että elämästä tulee semmoinen niinku, se on niinku semmoinen spirituaalinen näytelmä. Et siinä on enää kysymys silloin mistä sattumasta. Kaikki on niin täydellistä. Kaikki on niin täydellistä. Että ei voisi niinku asiat mennä mitenkään täydellisemmin. Vaikka kävis mitä paskaa niinku Jumalan tiellä, niin se ei ole se mitään. Se on niinku Jumala niinku se vaan niinku ratkaisee asiat. Ja sen takia on vitu tärkeää, että me ei vaan niinku puhuta Jumalasta, vaan me oikeasti annetaan Jumalalle vapaat kädet elää meidän kautta ja tuoda Jumala niinku se tarkoitus niin me tunnetaan Jumala meidän oikeasti sydämessä, että me ei vaan niinku puhuta siitä ja silleen ja anneta almuja tälleen, että nämä on varmaan ihan hyviä juttuja kanssa, mutta tärkeää on se, että me puhutaan Jumalasta meidän sydämessä, niin että me tunnetaan Jumala meidän sydämessä. Me tunnetaan se, että me meidän elämä on Jumalan ohjauksessa. Ja me luotetaan siihen että tämä joka tietää aivan kaiken, koska hän näkee aivan kaiken, niin pitää meistä huolta ja säätää meidän elämä ja kaikki tapahtumat tässä universumissa semmoiseksi, että me sitten päästään hänen luokseen sitten loppujen lopuksi sitten lopullisesti ja ollaan mahdollisimman paljon hänen luonaan jo täällä maanpäällisen elämän aikana. Ja tälleen.
että ainoa asia minkä ihmisen pitää periaatteessa mikä ihmisen pitää periaatteessa päästä yli, niin kuin, että voi elää elämää, joka tuntuu täysin oikealta, niin on oma järki. On tultava tietyllä tapaa hulluksi, mutta ei hulluus tai tuo siis sitä on monen näköistä, mutta että niin kuin, että voi elää sellaista elämää, joka tuntuu täysin omalta ja täysin niin kuin oikealta, niin se tulee Jumalan kautta, ei se voi tulla minkään muun kautta, koska siihen ei ajattelemalla ja järkeilemällä vaan yksinkertaisesti pääse. Tässä on kysymys spontaanista, intuitiivisesta tällaisesta niin kuin toiminnasta, joka tapahtuu sitten, kun se tapahtuu, koska sen pitää tapahtua. Ja se ei voi tapahtua mitenkään muuten. Et sellainen ihminen, joka seuraa Jumalaa ja tuntee Jumalaa omassa sydämessä, niin hän ei ihan turha jossitella sellaisen ihmisen mitään, koska hän tajuaa, että okei, että kaikki meni ihan täydellisesti. Hän turha sanoa, että mitä tässä nyt sitten jossittelemaan, koska ei olisi ollut mitään muuta vaihtoehtoa, miten asiat olisivat voineet mennä kuin tämä. Ja sille. Et sitten kun saa rupeaa saamaan näitä pieniä maistiaisia siitä, niin kuin, että minkälainen älykkyys periaatteessa ihmisessäkin hyrrää silleen, että minkälainen on jumalallinen älykkyys silleen, mihin ihminen nyt voi vaan niin kuin päästä käsiksi vaan niin kuin semmoisina tärppeinä silleen, että huomaa jotain tämmöistä, mutta se, että kun rupeaa huomaamaan näitä ja on silleen, että okei, että mä en tiedä yhtään, että niin kuin, no just se, että toisaalta sitten siinä tulee se, että kun niin kuin rupeaa tajumaan sen, miten niin kuin vähän on oikeasti niin kuin hallinnassa omasta elämästään, koska on mahdotonta järjellä yrittää edes ymmärtää niitä asioita, niin kuin mitä tapahtuu. Asiat menee vaan niin vittu täydellisesti, että ei vaan niinku ei silleen voi oikein edes ymmärtää niinku sitä hommaa sitten, että tällä. Ja tämän takia mä en oikein tiedä sitten, mulla olisi selittävää siitä tässä, että mä en oikein sitä tiedä, kun sanotaan kuuntelijoita buddhalaisen munkin juttuja tuossa sitten, hän sanoi että onnellisuus, että kun palvelee muita, niin siitä se onnellisuus tulee, mutta mä en oikein tiedä sitten, että kun muitakin voi palvella, niin monella tasolla, että mistä sinänsä on kysymys. Mä niin näkisin, että onnellisuus tai tämmöinen tulee mistään, mikä liittyy toisiin ihmisiin edes vain, että kysymys on siitä, että jos me tunnetaan Jumala, niin kyllä meidän elämä muuttuu sellaiseksi, että ne ihmiset, jotka ovat astuneet sille samalle polulle, niin kyllä meistä heille on apua, mutta ne, jotka ovat edelleen seuraavat sitä omaa järkeäkään sille, että ei tuossa ole mitään järkeä, mitä tuo totuus olisi hyvä selittää, että eihän tuossa ole mitään realistista ja tällaista, mutta he ovat taas sitten kokevat sellaiset ihmiset niin kuin vihollisena, jotka ovat astuneet Jumalan niin kuin polulle, koska et he toisaalta voi edes ymmärtää sitä, mikä niin kuin on mahdollista ihmiselle ja mitä kaikkea on sellaista niin kuin, että niin kuin, että mitä kaikkea on mistä niin kuin tavallinen talo, joka
joka tuota vaan keskittyy päästä toiseen hengissä pysymiseen, niin mitä kaikkea hän tuollaan on niin kuin jättänyt huomaamatta ihan tarkoituksella varmaan, että ja tälleen, että tällä. Että näin, että ehkä täällä lännessä just painotetaan kaikenlaista älykkyyttä ja muuta hirveän paljon ja tälleen, mutta ja tällaista niin tietoista ajattelua ja muuta tällaista, mutta kun kyllä se vaan niin on, että asiat vaan tapahtuu kuitenkin just niin kuin niitä pitää niin. Sitten siinä on myös se, että jos se ajattelee asioita, niin kyllä voi saatana varmasti päätyä sitten sellaiselle elämäntielle, että kokee olevansa ihan hukassa ja silleen. Tai kokee, että oma elämä ei välttämättä ole niin kovin merkityksellinen. Mutta sitten jos on Jumalan tiellä, niin Jumalan tiellä ja antaa Jumalan tehdä asiat niin kuin ne tapahtuu, niin merkitystä kyllä löytyy. Tällainen tieteellis-skeptismi orientoituneen ihmisen tällainen, mikä se on, merkityksettömyys, niin ei kyllä kosketa sellaista ihmistä, joka on Jumalan tiellä, koska sellainen ihminen varmasti nähnyt kaikki ne jutut, jotka sitten ovat hänellä niin kuin tavallaan auttaneet häntä ymmärtämään, että tässä on paljon paljon isompi kuvio takana, kun ne voisi edes arvata tässä elämässä, että tälleen. Mutta joo, se siitä jumalasta tietoisuudesta ja älystä ja silleen, että kiitos nyt tästäkin ja kiitos Jumala ja kiitos Jeesus Kristus ja kiitos Buddha ja kiitos Mahavira ja kiitos Ramana Maharshi ja kiitos Muji ja kiitos kaikille niille ihmisille, jotka ovat valinneet sydämensä. Kiitos kaikille niille. Ja niille, jotka eivät ole vielä valinneet sydäntään, niin tietäkää, että tämä on todellakin, että teidän elämänne ei ole mikään niin kuin loputon juttu. Ja te ette voi lykätä näitä asioita loputtomiin. Ja tietäkää se, että vaikka te mitä järkeilisitte ne asiat, niin loppujen lopuksi siinä on sitten se juttu, että tämä tie tuottaa parhaat hedelmät sitten. Tästä jää jotain käteen senkin jälkeen, kun kuolee. Ja tämä on se tie sen takia. Mutta tosiaan, niin kiitos nyt Jumalalle ja kiitos Jeesukselle, että muutit mun elämään ja mä toivon, että joku toinenkin ehkä tai mä voisin rukoilla niitä ihmisten puolesta, jotka on nyt siinä vaiheessa niiden elämässä, että ne kokee olevansa jotenkin tosi hukassa tai jotenkin tosi hajalla, niin mä rukoilen kaikkien niiden puolesta, että toivon, että Jeesus tulee ja näyttää niille sen tien, joka johtaa
valtakuntaan, joka johtaa jumalalliseen valtakuntaan, ja joka todistaa heille, että peli ei ole pelattu, peli on vasta alkanut. Okei. Om Shanti.